Tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. Tällä kertaa jatkuu taas Mikä ihmeen videosarja, kun vuorossa on Beta, eli Betamax. Eli niille, jotka ei tiedä, niin tämä videosarja käsittelee hieman erikoisempia tai lyhytaikaisia fyysisiä elokuvaformaatteja. Tai vaihtoehtoisesti elokuvaformaatteja, joita ei enää ole, jotka ovat jääneet unholaan, tai jota ei välttämättä Suomessa meillä edes ollut joko ollenkaan tai ei ehkä niin hallitsevina. Ja siis tällä kertaa tosiaan aiheena Betamax, joka formaattina julkaistiin 70-luvun loppupuolella. Beta kilpaili VHS:ää vastaan jääden lopulta sen jalkoihin. Ja kuten aiemmissakin videoissa meikäläinen on aina esitellyt omaa formaattikokoelmaa, eli Mikä ihmeen Laserdiscissä esittelin kokoelman laserdiskejä, Mikä ihmeen HD-DVD esittelin HD-DVDtä ja niin poispäin. Ja tällä kertaa jatkuu täysin samanlaisena, paitsi meikäläisellä kun ei ole ainuttakaan Beta-kasettia kokoelmassa. Ei ennen tätä. Eli mä oon vuosia meinannut, että pitää ainakin yksi saada kuriositeetin vuoksi. Ja tällä kertaa se yksi on itse asiassa tässä. Lopulta tilasin sen ihan vaan, että on edes yksi näyttää tätä videota varten, niin tässä sitten samalla tehdään tämmönen pieni unboxailu. Eli otetaan tosta ihan pikaseen auki. Tää paketti tuli siis juurikin postissa. Ja en ole vielä ehtinyt edes availemaan. Sieltä todennäköisesti avaanko mä tän pohjasta vielä, niin ei se mitään. Tiukempi. Sieltä lähti auki. Ja Beta-kasetit on usein, osa saattaa olla ok hinnoissa. Jotkut taas on todella kalliita. Osittain johtuu siitä, että meillä ei niin yleisesti ollut Betamax-kasetteja täällä. Ei ainakaan ihan niin paljon. Ja meikäläisen kokoelman ensimmäiseksi, voi olla että myös ainoaksi kappaleeksi jää tämä. Eli Mad Max Beta-kasettina. Kyllä, ensimmäinen Mad Max-elokuva, George Millerin ohjaama ja Mel Gibsonin tähdittämä. Tämä on, ensinnäkin huomaa heti, että on tosi mielenkiintoinen, että tää lukee ruotsiksi täältä tämmönen pieni joku tagline, mutta takana meillä on ihan suomenkieliset tekstit täällä. Muutaman vuoden kuluttua ovat Australian maantiet lainsuojelunta aluetta, jne. Ja näitä vanhoja tommosia otettu niinku pikkukuvia tohon noin ja tekstiä löytyy. Toimintaelokuva suomeksi tekstitetty. Aika, väri, K18, vuokraaja. Eli olisiko tää vuokrakopio. Tää on Transworld Video julkaisema ja tuolta näkyy vielä Beta. Eli tosiaan tosi samanlaisia tämmöisiä kasettikoteloita, mitä VHS-säkin oli, mutta usein tämä teksti erottaa sen, ettei ole VHS, vaan Beta. Ja sitten avataan, niin täällähän on mukavasti, täällä on myös lappu, missä lukee, että hyvä kunto, tarkistettu Sonin nauhurilla 37.24. Todella jees. Ja tässä sitten itse kasetti. Taas täytyy sanoa, että olipa hyvää videon tekemistä, koska tää olisi voinut verrata vaikka VHS-kasetin kanssa, koska VHS-kasetit on isompia kuin nämä Beta-kasetit. Niin olisi voinut
ihan näyttää siinä tässä esitellä sen, mutta ei mä nyt ole yhtään VHS-kasettia lähelläkään, että vois edes vahingossa näyttää sitä koko eroa. Mutta pistää tonne niin sen sinänsä hiukan huomaa, koska kotelo on hyvin samanlainen, mutta ei jää näin paljon tilaa, kun yleensä VHS-kasetti tulee tänne ylös ja alas asti tänne, missä on nämä jutut suurin piirtein, niin ja itse asiassa sivultakin. Mä luulen, että tää on aika suoraan vähän niinku sen olon, että tohon menis. Mutta tosiaan, meikäläisen kokoelman ainoa Betamax, joten ei tarvi sen enempää sitten miettiä tai esittelyä odottaa. Jos odotit ihan vaan pelkästään esittelyä tästä formaatista, niin nyt se on sitten tehty. Meikäläisille ei enempää ole. Hauskasti toi menee noihin. Täällä on nämä tapit ja kaseteissa noihin menee sinne. No. Eli legendaarinen Mad Max 1. No niin. Ja Betasta siis vähän enemmän puhutaan. Eli Beta, eli magneettinen videonauha, eli videokasetti, oli Sonyn kehittämä analoginen tallennusjärjestelmä kotikäyttöön. Betamax olikin ensimmäinen videokuvan tallennusjärjestelmä kotikäyttöön. Se julkaistiin toukokuun 10. vuonna 1975 Japanissa ja Yhdysvalloissa ja Euroopassa saman vuoden marraskuussa, eli vuonna 1975. 2002 soittimien valmistus lopetettiin, eli formaatti oli elossa 27 vuotta. Tämä toki Japanissa ja muualla maailmaa valmistus lopetettiin 5 vuotta aiemmin, eli 98. Eli Japanissa se oli sitten 5 vuotta pidempään kuin muualla. JVC taas kehitteli sitten vastineeksi VHS-järjestelmän, joka julkaistiin vuotta myöhemmin Japanissa ja Yhdysvalloissa sitten vuoden 77 syksyllä. Eli vuoden verran Beta ehti olemaan se ainoa kotitallennejärjestelmä. Sitten tuli kilpailija VHS, joka on tietenkin se yleisempi. Niin joo, kuin paljon täällä on ihmisiä, jotka ei tiedä mikä on VHS. Vai onko täällä niin nuori katsojia meikäläisille, jotka ei tiedä tai ei ole muuten vaan tietoa? Haluatko, että mä teen myös mikä ihmeen jakson VHS:stä? Laittakaa he kommenttiin, jos niin on. Tosiaan, Betamax ja VHS kävi siis formaattisodan. Ja VHS sen voitti. Ja lopulta Beta jäi paljon vähemmälle käytölle. Joskin Betamax oli kehittyneempi formaatti ja siinä oli hieman parempi kuvanlaatu, mutta VHS-kasetille mahtui, tai ainakin aluksi mahtui enemmän tavaraa kuin Betalle, ja se oli yksi syy, miksi VHS sitten lopulta vei tämän taiston. Kasettien fyysinen koko on jonkun verran pienempi, kuten jo sanoin, ja kuva on hieman tarkempi, ja nauhan toistamisen aloittaminen on Betassa nopeampaa. Toisaalta kuitenkin Betamax-nauha kuluu VHS nopeammin, kun nauhaa kelataan paljon. Eli Betamax-nauhaa pystytään myös käyttämään pelkästään äänen tallentamiseen, jolloin ääni saadaan korkealaatuisemmaksi. En tiennyt aikaisemmin tätä. VHS-kasetille mahtui 120 minuuttia ohjelmaa, kun Betaan mahtui vain 60 minuuttia. Ja tämä oli myös yksi syy, miksi VHS löi paremmin läpi. Toki niitä pidempiä kasetteja tuli sitten molempien formaattien pidemmän aikaa ollessa elossa.
Betamax-järjestelmän videokaseteissa käytetään puolen tuuman eli 12,7 millin levyistä magneettinauhaa, kuten useimmissa muissakin analogisissa videokasettijärjestelmissä. Nauhan kulkunopeus on vain 1,87 senttimetriä sekunnissa, jolloin pienikokoisen kasettiin voidaan mahduttaa nauhaa jopa 3,5 tunnin tallentamista varten. Pienestä nauhan nopeudesta johtuen äänentoiston laatu hieman kärsii pitkittäisiä ääniraitoja käyttäen. Tämä ongelma ratkaistiin myöhemmässä vaiheessa ottamalla käyttöön HiFi-ääniraidat, jotka tallennetaan ja toistetaan kuvarumpuun asennetuilla erillisillä äänipäillä syvyysmultipleksoinnin avulla. Kyllä tämä siis ihan suoraan luntattuna. Puhutaan sitten vähän myös Betamaxista Suomessa. Eli Betamax oli Suomessa paljon vähäisemmässä käytössä kuin VHS, mutta varsinkin videovuokraamoissa Betaa nähtiin jonkin verrankin. Betamax-kasetteja on siis ihan julkaistu meillä, kuten nyt tämäkin ihan on suomenkielinen julkaisu. Ja ihan siis suomenkielisillä kansilla, kuten siis tässäkin. Ja niillä saattaa usein olla jonkun verrankin arvoa. Ja jos joku näitä myy, niin useimmiten näillä Beta-kaseteilla on hintaa myös enemmän kuin mitä esimerkiksi VHS-kaseteilla. Joo, jotkut vanhat isokoppaset VHS on todella pirun arvokkaita, mutta pääsääntöisesti niin ihmiset pyytää jonkun verran niin kuin enemmänkin Beta-kaseteista hintaa, kun lähtee esimerkiksi vertaamaan VHS:ään, koska tämä jää niin pienemmälle huomiolle meille ja usein näitä ei välttämättä edes julkaistu myyntiin, vaan niin kuin nimenomaan vuokraamoihin. Niin kun niiden vuokraamojen jäämistöjä joku on joskus ostanut ja saanut itselleen niitä haltuihin ja niitä tänä päivänä lähdetään vielä myymään ja joku sitten niitä ostaa, niin hinnat saattaa pompata melko korkeallekin välillä. Se on yksi syy myös siihen, miksi meikäläisille ei kokoelmassa ole kun vaan tää yksi. Ja nytkin silloin kun mä aloitin tämän videon sarjan, niin mä päätin, että Betamaxista täytyy tehdä, koska siitä pyydettiin, että tee Betamaxista myös video. Ja mä päätin, että pitää siis hommata se yksi ainakin tätä videoa varten. Ja mä kävin usein katsomassa esimerkiksi Huutonetissä tai Torista, jos siellä joku myisi Beta-leffoja. Ja jonkun verran siellä myytiin. Siellä oli paljon myynnissä sellaisia leffoja, jotka ei meikäläiselle sano yhtään mitään. Tai sitten jos oli joku semmoinen tunnettu leffa, niin hinta saattoi pompata äkkiä ihan pirun korkealle. Mutta sitten mä löysin Mad Maxin, ja vaikkei ykkönen ole ehkä meikäläisen suosikki tässä elokuvasarjassa, niin ainakin tää on pirun tunnettu leffa. Tää on myös legendaarinen siinä mielessä, että meillä Suomessahan tämä kiellettiin moneksi vuodeksi. Tämä on niin väkivaltainen, K18-julkaisu, niin tämähän oli pitkä aikaa. Tästä esimerkiksi ei tullut DVD-versio myyntiin ollenkaan, ja siitä tuli vasta aikanaan se Blu-ray vuotta, nyt en muista, 2000, valehtelen ja sanon 2009 tai 10. Ja siitäkin syystä tämä oli ihan hyvä saada kokoelma. Ja siksi sen lisäksi, että tämä oli ihan hyvän hintainen. Ei ollut mikään liioiteltu 50 kasetti, vaan siis tällä oli oikeasti hintaa semmoinen maltillinen. Nyt unohdin jopa täysin mitä tämä oli, mutta olisiko ollut 15 €. Eli ihan hyvän hintainen siihen mieleksi. Mutta en mä ihan mistä VHS maksaisi semmoista summaa. Mutta tää oli se kokoelmaan yksi. Mä oon myös vuosia haaveillut, että mä haluaisin, koska iso Star Wars-fani, mä haluaisin Star Warsit Betana hyllyyn. Mutta
tietääkseni meillä Suomessa ei ole Star Warsia betana julkaistu. Eli sit pitää tilata maailmalta ja aina tulee postimaksut ja niin poispäin. Ja niidenkin hinnat saattaa olla korkeina, niin lähde sitä sitten välttämättä ostelemaan. Mut hei, lahjoituksia voidaan ottaa vastaan. No niin, tää oli tämmönen hyvin lyhyt mikä ihmeen Betamax-jakso, koska no ensinnäkin tää on yksi niistä, mistä mulla ei hirveästi ollut tietoa. Suurin osa tiedosta piti ihan niinku tutkia internetistä ja ottaa sieltä ylös, ja sen takia tämä ehkä oli vielä enemmän mitä yleensä niin suoraan muistiinpanoista luettua. Mutta toivottavasti ainakin tykkäsitte tästä videosta, ja toivottavasti niille, jotka ei ole koskaan esimerkiksi kuullut, että mikä on beta, niin nyt ainakin olette kuulleet ja hieman infoa siitä. Laittakaa kommentteja ensinnäkin, mitä mieltä te olette tästä videosta. Haluatteko lisää näitä mikä ihmeen, ja mikä formaatti olisi sellainen, mistä pitäisi vielä ehdottomasti saada infoa. Sen lisäksi laita kommenttia, löytyykö sulta betakasetteja itsellesi. Oletko sä kerännyt joskus aikanaan Betamakseja, betakasetteja? Vai onko se semmonen, että sä et ole ikinä edes kuullutkaan? Tai jos sä oot kerännyt joskus, niin onko niistäkin aikaa ajanut ohi, sä oot omas hävittänyt, myynyt tai jotain? Vai löytyykö sulta vielä isoakin isompi beta-kokoelma? Tai jos sulla löytyy Star Warsia, haluat vaikka lahjoittaa meikäläiselle, niin otan ehdottomasti vastaan. Ja totta kai, tutun tapaan, pistä peukku. Pistä kanavatilaukseen. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen, muistutus kellosta päälle näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen, ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä, ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjaiset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska joku suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelun pittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu, ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka, tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta.
ensi kertaa. Se on moro.